Joo, se on aivan selvää, että jos toi Lahden kaupungin sossu laittaa ja runnoo väkisin edunvalvontaa tollaisessa asiassa, mikä sitä edellytä, mikä pitäisi hoitaa harkinnanvaraisella toimeentulotuella, niin on aivan itsestäänselvyys, että siinä kohtaa, jos näin ihmeellisesti sattus pääsee käymään, että toi tulisi tollainen päätös, mihin ei käsitykseni mukaan ole perusteita, niin se tarkoittaa Lahden kaupungin veronmaksajille vähintään sellaista 10 000 euron kuukausittaista kulua. Sitä se tarkoittaa. Koska jos tässä nyt oikeasti 200 euron takia aletaan vääntämään tälleen ja kunta haluaa näyttää sen mahtinsa, että meillä on valtaa ja haluamme hoitaa homman näin, niin se tulee maksamaan sitten kunnalle sen 10 000. Ja kun tämän homman tarkoitushan on se, että rahat niin kuin riittäisi. Homman tarkoitus on se, että rahat riittäisi, niin se ikävä kyllä menee silleen, että ne rahat ei riitä ja siinähän voi tulla, ei jumalista, kyllä tämä on oikeasti pölhökustaa korkki tämä Suomen maa. Tässä on sellaisiakin seikkoja, mitä mä en ole sanonut sanonut ääneen, enkä ihan kaikkea sano vielä tässäkään kohtaan ääneen, mutta semmoisia pointteja on, että näin vaan niin kuin kokonaisuutta huomioi. Ja se on nyt vaan juttu silleen, että nyt niitä aletaan huomioimaan. Mä oon jo tässä tehnyt tällaisia ennakkojuttuja. Se edunvalvontahan ei ole vankila. Se ei ole vankila. Siinä vaan viedään tietyt oikeudet hoitaa joitain asioita, henkilökohtaisia asioita. Mutta saattaa olla, että se tulee joillekin yllätyksenä, että tietyt asiat, kun pyörivät täysin muilla nimillä ja pyörivät niin kuin, nyt on tehty jo sellaisia siirtotoimenpiteitä, että jos nyt sattuu käymään niin, että tällainen auttava käsipalvelu sattuisi tulemaan, niin täällä ei enää olekaan sitten mitään, että on tehty järjestelyitä ja saattaa tulla sitten yllätyksenä sitten myöskin sinne monelle muullekin taholle, että pääsääntöisesti periaatteessa homma jatkuu ihan samalla tavalla. Tässä on varmuuden vuoksi tehty aika monta juttua ja muutettu ihan muihin nimiin, noin niin kuin ihan huvikseen ja varmuuden vuoksi ja näin. Että en minä tiedä nyt sitten, että ketä se palvelee. Parisataa euroa tässä nyt on kyse, että pitäisi huomioida laskelmassa. Ja kumpikin pää on nyt sitten sitä mieltä, että se ei onnistu, niin tämmöinen asia nyt sitten tulee maksamaan varmaan sen 10 000 tuolle Lahden kaupungille. Lahden kaupunki pistää mieluummin 10 000 silees, kun tulee tietyllä tavalla vastaan siinä 200 eurossa kuukaudessa. Mutta ihan sama, minä en anna periksi. Mä en todellakaan tule hyppimään tällaisen sossun niin kuin pillien mukaan. Ne voi kyllä tehdä tiettyjä päätöksiä, ei siinä mitään. Siihen on ihan laillisia oikeuksia ja näin, mutta katsosin kuitenkin, että edelleen on mahdollisuuksia tehdä yhtä sun toista, joka sitten taas tulee kalliimmaksi, mutta tämän homman tarkoitushan on, että tämä tulisi niin kuin halvemmaksi, niin sitähän ei todellakaan tule tapahtumaan. Se on vaan semmoinen raaka, kylmä niin kuin tosiasia. Meillä se on herätyskello. Mutta se on ihan selvää, että periksemme anna, ja eihän sitä koskaan, kuulkaas ihmiset, tiedä, jos vaikka
jos, niin sitähän ei tiedä, vaikka joutuisi niin kuin muuttamaankin. Eihän sekään ole koskaan niin kuin poissuljettu vaihtoehto. Mutta tota, voi olla sitten kyllä, että jos joutuu muuttamaan, niin voi olla, että tämä laite muuttuu semmoiseksi 1800-2000 wattin keittimeksi. Voi olla, että näinkin tapahtuu. Ja voi olla, että myöskin lämpöpatteria tarvitaan. On täysin mahdollista. Ja katsotaan sitten, että kuinka paljon se säästää. Voi olla näinkin tapahtua. Miksi täällä Suomessa ei voida käyttää sitä järkeä? Kysymys on parista sadasta eurosta tolleen niin kuin keskimäärin. Ja se tarkoittaa sitä, että kun ei voi itse maksaa, kello on jo ton verran. Mulla menee 7 minuuttia tässä vielä, että mä saan tämän homman kuntoon. Mennään istumaan ihan tähän näin penkille. Penkille ja tota, nautiskelemaan tästä ihanasta hetkestä, mitä täällä on. 7 minuuttia vielä menisi. Ja ton verran tuossa on vielä, kyllä sitä vielä siinä on, sitä nauhaa nimittäin. Mutta joo, en tiedä, kyllä tämä niinku siltä vaikuttaa, että mulla on aikaa tehdä tämä homma sitten silleen, että tota, se on hankalaa, aikaa viepää ja kallista valtiolle, kun mä tarjoisin oikeasti vaihtoehtoa, että saataisiin tämä homma jopa toimimaan silleen, että se ei maksaisi kunnalle eikä valtiolle käytännössä mitään. Mutta kun on pykälät, mitkä edellyttää sitä, että 10 000 pitää pöllyttää. Se on mutta ihan oikeasti totta. Mä tulen sen jossain kohtaa kertoa, että miten tämä homma kulkee. Se, että onko se hyvän tavan mukaista, niin se on aivan toinen asia. Mutta se, että laillista se joka tapauksessa on. Ja tota, mun käsitykseni mukaan näillä eväillä ei vielä kyllä minnekään laitokseen eikä pakkohoitoonkaan oikein voida määritellä, että tota, mikä se oli se P1-lähetekö se nyt oli vai A1-lähete, mikä se oli se hourujen hoitolla lähetys, niin itse katsoisin vielä olevani sen verran täysissä järjissä, että tämä ehto ei tahdonvastaisen hoidon lähete ei tule toimimaan. Ja katsoisin myöskin näin, että laitokseenkaan ei oikein voida sulkea, kun en ole syyllistynyt mihinkään rikokseen. Yritän vain pärjätä tässä maailmassa. Yritän vain saada olla rauhassa, mutta yhteiskunta ei anna olla rauhassa. Siinäpä muuten pulma. Eikö se ole aikamoinen pulma, tämä asia? Ja tota, tämä on niinku, katsotaan nyt löytyykö sitä niin sanottua tervettä järkeä missään. Ongelmaa ei olisi, jos tota, kun normilaskelmaan otetaan menoja, niin nämä eivät laske sitä sinne laskelmaan tätä sähkölaskua tai lääkkeitä. Ihan kummin lähdetään. Nyt kun tuli ne kalliit lääkkeet, niin tässä on nyt vähän pakko sitten soveltaa. Ja jos kerran sosku meinaa, että se saa jotenkin rajoitettua, saa rajoitettua, joo, ei siinä mitään, saa aika paljonkin rajoitettua, mutta ne ei vankilaahan, ne ei saa eikä minnekään lukkojen taakse pysty laittamaan. Ei se edunvalvojalle sellaisia oikeuksia. Niin tällä valvottavalla on kumminkin mahdollisuus tehdä kaiken näköisiä asioita, koska silloinhan yhteiskunta katsoo jo vähän semmoiseksi vajakiksi, jos tämmöinen päätös tehdään. Niin silloinhan eikö vajakin pitä käyttäytyä vajakin tavoin, kuten hommata parin kilowatin kahvinkeitintä. Ja silloinhan vesiraanaakaan ei välttämättä kukaan muista sulkea jossain, siis edellyttää sitä, että joutuu muuttamaan jonnekin muualle.
niin silloinhan tämä vajakki ei välttämättä muista sammuttaa vesiraanaa. Kuumakin saattaa valua siellä 247, kun raanoista tiivisteet ovat loppu. Ja eihän vajakki osaa ilmoittaa, jos ei osaa omia asioitaan hoitaa, niin eihän se osaa tuota ilmoittaa minnekään huoltoyhtiölle, että meillä on täällä nyt vesiraana rikki. Että katsotaan nyt oikeasti, että miten nämä nyt tämän hommansa haluaa hoitaa, mutta toi viimeisin päätös mun mielestä, mitä tuossa nyt pyörii, niin mun mielestä se oli niinku semmoinen sodan julistus. Se oli jo semmoinen kehotus siihen, että anna poika palaa, anna poika palaa. Se on eri juttu, että onko se järkevää. Ei, ei se ole missään nimessä järkevää. Onko se asiallista? Ei todellakaan ole asiallista. Se ei ole missään nimessä asiallista, mutta lähdetään nyt sitten miettimään sit vaakakuppia toisin puolin. Onko asiallista, että Kela laskee tuloksi esimerkiksi semmoisen summan, millä maksetaan se sähkölasku? Minun mielestäni ei. Ja tämän takia Kela pitää saada ymmärtämään ja nämä silvat ja sun muut pitää saada ymmärtämään se, että onko olemassa muitakin tapoja hoitaa asioita. Sitä tässä nyt sitten selvitellään ja katsotaan, minkä näköisen kiven läpi tässä pitää oikeasti mennä. Mä olin henkilökohtaisesti valmis menemään sellaisen kiven läpi, että minä en annut periksi. Mutta katsotaan nyt, jos nämä keksii jonkun ratkaisun tähän hommaan, niin mikä siinä? Jos keksitään ratkaisut, miten saadaan 200 euroa kulkemaan tilini läpi niin, ettei se vaikuta tuloihini, etuisuuksini, sitten homma on kunnossa. Mutta jos sitä asiaa ei keksitä, niin sitten tulee aikamoiset kulungit valtiolle. Se tekee munkin olot kyllä hankalaksi, mutta me ollaan totuttu hankaliin oloihin. Ei tänä päivänä enää ainakaan ihan heti, tai itse asiassa nurkan takana häämöttää kolmas maailmansota, mutta siis noin niin kuin viranomaisen aiheuttamana tällaisissa tilanteissa todennäköisesti eivät saa järjestää sellaisia oloja, mitä oli esimerkiksi vuonna 1987 HKLV:ssä, Paljusellissa ja näin poispäin. Mutta ei nyt mennä asioiden edelle, kuulkaas rakkaat kansalaiset, vaan mietitään oikeasti, mikä olisi järkevintä. Sitä minä sosiaaliviranomaisten kanssa tässä pohdin Pelkosen ja mikä tämä nyt olikaan, tämä Silva. No, oli mikä oli, mutta heidän kanssaan pitää pohtia tällaisia ihania asioita ja Kelan tätille soittelin tuossa, ne on muuten tulos jossain kohtaa ne puhelut YouTubeen silleen sopivasti sensuroituna, niin katsotaan, että mitä he sanoivat. Itse asiassa se ei sanonut mitään, se sanoi vaan, että voi, että onpa ikävä tilanne. Siinä oli oikeasti Kelan tätin sanoma. Ei voi mitään, meillä on normit. Ei se mitään, mullakin on normit. Mulla on periaatteet. Ja mä en anna niistä periaatteista myötä. Hyvää päivänjatkoa, morjes. Yritän pähkinänkuoressa kertoa teille tänne, että mistä tässä on kysymys tässä, että Sossu hakee edunvalvojaan. Kysymys on siitä, että noin puolitoista vuotta sitten, täällä sataa muuten alijähtynyttä vettä, huomen kolisee pelti, tai tänään jo varmaan alkanut tää pellinkolino täällä, niin mä tuskailin siitä, että sähkölaskut ja lääkkeet ei mahu tuohon samaan eläkerahaan. Ja mä rupesin vaatimaan, että lääkkeet pitää saada. Että eläkeläisen kuuluu saada lääkkeet tuohon päälle harkinnanvarasena. Ja siihen ei suostuttu, niin mä tein tällaisen ihan laillisen ratkaisun. Se on täysin lainmukainen ratkaisu. Täysin Suomen lakien mukainen ratkaisu, että pompsautetaan veroprosentti tonne riittävän korkealle, niin silloin päästään tonne niin sanotulle toimeentulotukiluukulle. Siinä tapauksessa sitten kävi näin, että sitten Kela ei maksa sähkölaskuja, mutta silloin mä saan lääkkeet. Ja Kela lopetti sähkölaskujen maksamisen kokonaisuudessaan ja mä olen maksanut
Eli kysymys siitä, että mä en hoitaisi raha-asiot. Mä hoidan ihan just silleen raha-asiot, kun viranomaiset sen pystyy mahdollistamaan. Eli niistä on niistä sähkölaskuista maksettu täsmälleen ottaen se osuus, mikä on Kelalta tullut. Ja harkinnanvaraisena ei ole tullut yhtään mitään. Muuta kuin vuosi sitten harkinnanvaraisena maksettiin rästit pois noin 600 €. Ja joku ystävällinen sielu lahjoitti sitten loput ja maksoi laskuja pois. No, Sossu ei olisi maksanut sitä 600 €. Tämä Silva Virta sanoi, että me emme voi maksaa näitä, mutta jos tulet välitystiliasiakkaaksi, niin sitten voimme ajatella tätä, koska silloin sinä haluat asioita hoitaa. Ja mä ajattelin, että hoitakaa nyt sitten niitä asioita. Et mä saan ne lääkkeet, mulla oli vuoden ajan, nyt mulla ei taas ole, niin mulla oli vuoden ajan maksusitoumus tonne apteekkiin, eli lääkehuoltoon toiminut. No nyt sitten nämä irtisanotaan välitystilihimmelin, ei siinä mitään, se on ihan ok, ja samassa päätöksessä uhkaavat tekevänsä edunvalvoja hakemuksen tuonne väestö- ja digivirastoon, mikä tämä nyt on, entinen tämä maistraatti, niin siellä sitä sitten pohditaan sitä asiaa, että tarviiko edunvalvoja. Mä ilmoitin, just laitoin äsken sähköpostia tälle Virran Silvalle, että olen nyt pohtinut tätä asiaa ja miettinyt, että voin alkaa kaikki hoitaa itse sähköt ja vuokrat ja kaikki. En tarvi siihen mitään apuja, mutta toivon, että saan harkinnanvaraisena lääkkeisiin maksusitoumuksen. Mulle on aikaisemmin sanottu, että siihen ei voida suostua, joten sitten on pakko mennä katsomaan tämä tietty kortti tässä läpi, mitä he haluaa pyörittää. Ja jos tämä nyt sitten oikeasti menee siihen, että mut pakotetaan tuosta muuttamaan pois ja pitää muuttaa niin sanotusti edullisempaan kämppään, niin mä olen nyt jo myynyt ajoneuvot pois. Mulla ei ole enää ajoneuvoja nimissäni. Puhelinliittymät mä meinaan veivata jonnekin suuntaan, tai sit mä pikapikaa tässä kohta puolin, niin otan jonkun 3 vuoden määräaikaisen sopparin, niin sitä ei saa edes sitten mahdollisesti, kun Suomihan ei ole oikeasti oikeusvaltio. Asianajaja kyllä oli sitä mieltä, että ne ei saa ikinä menee edunvalvonta juttua tossa läpi noilla eväillä. Mutta en mä luota näihin oikeusjuttuihin, se voi hyvinkin alioikeudesta tulla nahkapäätös ja sit pitää valittaa ja mennä, niin pitää tehdä jo tässä valmiiksi nyt kun on mahdollista, niin tämä mahdollinen edunvalvojan työ mahdollisimman hankalaksi. Ja mä oon jo tehnyt tässä aika monta siirtoa, että siinä tietysti lähtee mun puhelinliittymien hallintaoikeudet, mutta siihenkin on jo veivattu pulvaani, että siitä vaan antaa mennä vaan, että toiminta internetissä ei tule loppumaan. Yksi mikä on mahdollista, niin on mahdollista, että tulee osoitteen vaihdos, mutta siinä kohtaa minäkin tiedän oikeuteni, jos näin sattuu tapahtumaan, niin tiedän oikeuteni käyttää lämmintä vettä 24/7. Ja saan myöskin oikeuden lämmittää kämppääni 2 kW batterilla. Ja jos tähän nyt oikeasti joudutaan lähtemään, niin se on sit voi voi. Eli kysymyksessä on nyt ne lääkkeet, kalliit lääkkeet. Jos mä saan maksusitoumuksen harkinnanvaraisen niihin lääkkeisiin, niin tää keissi on käyty sitten loppuun. Mutta jos sen saa, niin sitten täytyy katsoa se Lahden sosiaalilautakunnan tarjoama kortti ja katsoa, mitä sieltä kortin takaa sitten löytyy. Tässä oli lyhykäisyydessään tämä kuvio, mitä tässä nyt on väännetty. Ja mä nyt on vähän tällainen, että mä en nyt oikein viittisi antaa periksi. Mun mielestä ihmisoikeuksiin kuuluu ne lääkkeet ja siitä mä tulen pitämään kiinni. Muuten selviydyn kyllä oikein hienosti tässä kaikessa elämässä ja sun muussa, että katsotaan nyt sitten, mitä tässä tapahtuu. Seuratkaa mielenkiinnolla tätä kanavaa, niin tiedätte ja kuulette, missä mennään. Hyvää yötä!